hiuksia. Niin, pinkkivihreät hiukset, että... En minä tiedä. Joo. Ja V. XD. Oi mitä? Ei. Meillä se on outo. Eli ootko sä ihan mielisairas? Oot. Miljoona huutua. Miljoona. Et sä voi hirttää mua. Mitä? Minua sattuu. Minä? Tänään 20. päivä. Ei kun 20. Jee. Hei, eli mä tiedän, Jonnakin sanoi sen. Okei, mä huijasin vaan oikeesti. Huppakin. Huppari. Mua vähän pelottaa, minne mun limatos. Mä joutun. Onko? Jee, mä saan kai Kruisenin joululahjaksi. No onko sulla Kruiseni? Varmaan. Ja mä saan ehkä iPhoneikin. Onko sulla iso hammasta? Ei. Okei, mä tarviin mun kuulla. Ok. Kuuletko mua? Entä? Kuuletko mua? Kuulen. En tiedä kuuleeko kamera, mutta ei sillä niin väliin. Kato, tossa on tommonen iskupeli. Tosi. Janne ei enää näytä niin kakasalta mitä joskus silloin. Ja mä menen vessaan. Ok, homma kiinnosti. Mä laitan tälle hetkeksi. Joo. Moi. Moi. Missä sä pois? Jee, mä saan olla uuden vuoden 12 ulkona ainakin. On se vielä mitä? No. En usko, toi ei mene läpi. Okei, Janne saa. Varmaan Janne saa. Joo. Okei, toi ei mene läpi. Ai mitkä? Nää sun jutus. Eli pitää kohta lopettaa akku, kohta loppuu. Akku! En mä voi silloin puhua joten. En. Sä et halua nähdä mun ilmeitä kun mä piirrän, niin sieltä ei tuu yhtään mitään. Mä haluan nähdä sun ilmeitä kun sä piirrät. Ei Jonne, kukaan ei saa nähdä. Hei Viikö, laski. Ai oot sä laski. Ei vaan toi mun piirustuksen. No mäkin laskin joten. Häh? Sanoin, että mä laski. Ai sinä? Niin. En mä paina 51 kiloa. Mä painan 51 kiloa. Siis mitä? Kyllä. Oikein kuulit. Siis mä painan puolet vähemmän. No ei siellä mitään väliä. Mut sä ootkin henkisesti 3. Mennään takaisin ylös. Mulla on ihan sama, vaikka mä painan siis jo enemmän, mutta mä oon henkisesti vanhempi kuin siinä Oufeilla. Oonhan. Henkisesti ainakin. Kyllä on. Miltä vaikuttaa teidän kouluruokailu? Onko se hirveän huutava? Mitä ihmettä sä teet? No sulla on ongelma. Joo, just noin. Aha, sä et osaa. No et osaa sinäkään.
Okei, mitä hellä? Ongelma jätenelli. Siis oikeesti mä luulin, että sä olis lopettanut joku puhelun. Sit sä vaan niinku siellä lauleskelet. Laulan omaa. Vitsi sä oot tälli. Perusnämmi. Eikö sä oot henkisesti nuorempi kuin minä, Opeil? Siis mä laulelen aina, ihan sama mikä tilanne. Mä laulelen. Okei, tota mä en nyt ihan usko, että mä valttikunnilla saa laulaa. Laulan. Mä en usko. Mä laulan. Sä varmaan laulat koulussakin ja kaikkialla. No, mä laulan musiikkin välillä täysin, kun mä kuuntelen. Sä oot outo. Ei, sä oot henkisesti nuorempi kuin minä. En oo. Oothan.